No niin, jatketaan vasta meidän matkaamme. Terve Demi Devimon. Me vihaan kaikkia. Ra. Mihin suuntaan mennään? Mä en osaa varmaan enää oikein suunnistaa täällä. Tai onko mä koskaan osannutkaan? En tiedä. Mennään vaikka tänne. Joo, mennään vain. Se on ainut tie meille. Oikea tie. Mennä jonnekin. Okei. Joo. Meidän Megadromo ei ole muuten hirveen voimakas silleen niinku tavallaan. Et me saatetaan joutua pulaan, jos me joudutaan täällä jonkin taisteluun, mut hei. Hei, mitä väliä? Ei siihen kuole. Eihän, no ei. Siis ei mitään väliä. Ei mitään. Hiljaa! Kuulostaa oudolta tämä musiikki. En mä muista tällaista musiikkia kuulleen. Tai sitten muistan, mutta en vain muista. Tai siis kyllä tää kuulostaa eriltä kuin ennen. En tiiä. On niin hyvää musiikkia. Eikö olekin Megadromo hyvää musiikkia? Hiljaa. Okei. Haluatko tapella, hä? Tapellaan sitten. Mitä sä käytännössä teet tästä full powerista? Teepä nyt jotain. Haluan tietää. No okei, aika huono. Tee mitä lystät. Mitä lystät? Haluatko sinä liittyä minun armeijaani, Megadromo? Minä olen sinua mahtavampi, voimakkaampi. Minä en liity kenenkään armeijaan. Ai sitten, et ois päässytkään. Vielä yksi isku. Mitä sä pyörit, Megadromo? Noin, sinne meni. Se hukkui vesisateeseen. Yeah! Ke? Mitä? Onks sulla nälkä? Vai on teillä nälkä? Sepä ikävää, eikö siis ihan jotain? Otta banaani! Banaani paske! Noin. Sitten ottaa sirloin. Sirloin paske. Yeah. Onks täällä ketään hauskaa Digimonia? Onko täällä ketään? Mikä toi on? Se on joku erikoisvoimakas Demidevimon. Pärjätäänköhän me sille? Kokeillaan. Oh shit. Erikoisvoimakas Demidevimon. Erikoisvoimakas. Me häviämme rookia tasoiselle. Mutta kun se on kuningas Demidevimon. Miksi toi Megadramon pyörii niin paljon? Minä tykkään pyöriä. Pyöriminen on mukavaa. Käytetään digimemoria. Gaston! Haha, siitä sait saakeli. Hyvä, nyt pitäis... Nyt meidän täytyisi pärjätä sille periaatteessa. Kaiken järjen mukaan. Vielä yksi isku. Yksi isku. Tee se. Yksi isku, tee se äkkiä, please. Savain Hans! No hyvä, me voitettiin. Se oli voimakas Demidevimon. Se ei pudottanut meille mitään. Haista kakka. Huijari. Huijari Jari. Jari on kova huijaama. Eikohan nyt mä laitoin väärin. Hyvin taisteltu. Meidän täytyy pitää toi diskliple... Yeah. Kurinpito korkeen. Mä nyt tein pienen virheen tuossa, kun mä laitoin noin, mutta ei. No joo, en tiedä. Jatketaan matkaa. Sieni! Sen minä haluan. Hei! Mitä sä teet? Minä vihaan sinua! Hyvätte! Megadromo on kova tanssima. Mä tykkään tanssia! Se molempi harrastus! Älä hakkaa minua! Ole mahtava, Megadromon! Olet kyllä aika heikko, Megadromon. Turpa kiinni! Oi.
Tanssiminen on mukavaa! Mä huomaan sen. Joo, tein sadetanssi. Jos! Sieni! Sieni onpi hyvä, kun se löytyy maasta, eikä kukaan siihen koskenut oo. Mut mistä tietää sen voit? Joo, Magicago! Joo, Magicago! Mä tein uuden laulun! Joo, Magicago! Minä olen Herkule... Ei! Me emme pääse tästä läpi. Ei me tolle voida pärjätä. Ei voi hiivatti. Perhana! Apua, mitä me voimme tehdä? Meidän täytyy päästä tästä lävitse, mutta emme voi voittaa Herkules Kaputerimonia. Herkules Kaputerimoniksihan me meinasimme sinut muuttaa, mutta emme loppujen lopuksi muuttaneet. Pelottavaa! Erittäin pelottavaa. Ikävä juttu. On surullista tämä, kun emme eteenpäin pääse lainkaan. Älä nyt sinä tuu sieltä! Herkules Kaputerimo, meidän täytyy päästä tästä läpi. Herkules Kaputerimo, voidaanko me mennä tästä, kun mä en halunnut taistella sinua vastaan? Ollaan varovaisia. Me tulemme rauhassa, Herkules Kaputerimo. Sinähän olet kuitenkin hyvyyden puolesta taisteleet kolekkiin. Sä olet kultainen, mahtava Herkules Kaputerimo. Eiks niin? Päästäänkö me menemään? Älä tuu tänne, please. Älä välitä meistä. Kaikki on hyvin. Ei hätää, Megadramon. Me pääsemme pian sen ohi. Ei mitään hätää. Ei ole hätää. Ei hätää. Rauhallisesti. Nyt mennään! Me selvisimme! Onks täällä samanlainen vastassa? Älä ole vastassa. Taitaa olla pelkkä Devimo. Hyvä homma. Treenataan tässä välissä vähän hyökkäystä. Yeah! Ehei! Oi! Se meni pieleen. Ja otakko lisää treenata? Heh! Keh! Noo! Ei tästä tule mitään! Perhana! Jatketaan matkaa. Pampada, badadadada. Mennään vessaan, älä hätäällä, ai sua väsyttää. Koko ajan hirviä hätää. Tämä ja tämä. Joo. Kaikki edet. Olen hätähousu. Ei, se sai meidät kiinni, perhana. Ehkä on parempi käyttää potta. No. Hyökkää, Megadramon. Hyökkää. Se on vain rookietasoinen Digimon. No voi hyvänen aika. Et sä tanssimalla mitään saa aikaan. Hyvä. Hyvä, vielä yksi isku. Yksi isku vielä sitä. Lyö sitä, anna mennä. Noin, sinne meni. Sakri, kun se tulee tiellemme. Me vain yritämme mennä rauhassa. Aha! Jumaster anti-attack field. Okei, sellainen. Annetaan sulle nyt potta, kun kaikki hädät meinaa olla.
Olkaa hyvä! Jos tuohon olisit sanonut ei, niin mä olisin ollut ihmeissäni. Sitten iltapalan vuoro. NAM! Ja sitten yöpuulle. Hyvää yötä, Megaramon. Hyvää yötä! Kiitos kun katsoit. Nähdään sitten seuraavassa, jossa matkamme jatkuu kohti... No, olemme nyt kanjoneilla. Mennään jatkamme matkamme jatkuu seuraavaksi talviselle alueelle. Ja sitä kautta me menemme Binäärilinnan ja sitä kautta tulivuoreen. Valitsin tällaisen vaikean pitkän reitin. Aika tyhmästi tehty, mutta hei, mitä väliä. Kiitos ja hyvästi.